tuossa me tässä taas sitten uudestaan. Hei, Otto, niin mennään sä nyt väärään suuntaan. Se menee sitä polkua päin. Ei se ole polku, täällä on polku. Hei, siinä tulee oja vastaan. Siellä pitää auttaa sua. Minusta tuntuu, että te olette eksyneet polulta. Nellusko? Tulkaa tänne oikealle. Menkää me edellä. Tätä päin. Noniin. Otto tänne. No.